Voin puhelimella pelata jossain vaiheessa. Siis mikä toi sun ilme? Kuka sä et vaan se? No niin. Se on niinku ihan En mä nyt tiukse. Wow, Mitä tapahtuu? What? Sorry. No kun sä meet... I can draw on the screen. Pelataanko ne? No toi Luka piirsi äsken. Niin mä pystyn piirtämään, kato. Tässä on Kranikas oli nuorempi. Ennen kuin se tuli ilkeä. Ja niinku toi muuten on hieno, mutta toi naama. Hei, arvaa minkälaisen nenän mä teen. Mä teen... Oota. Tollasen nenän. Joo, mutta silloin on kato pellenenä. Mä tykkään pelleistä. No mennään... Muistakaa muuten, ei paniikkeja, eikä mitään huueta. Joo, ei saa kun... Kivi. Hei, mä synny täältä normaalista paikasta. Hei, ja toi Mä pöytä... löysin auton batterin heti. Joo, ja toi... Hetikö mä heräsin, toi pöytä kaatu. Siis Otin ne pihdit. Siellä. Tappako Granny Ihan osu? seinän läpi joo. Seinän läpi. Missä se on? Missä se krani on? Hei, mä löysin keycardin. Mä löysin... Mä näen sen. Se on mun perässä. Mä löysin... Ei ookaan mun perässä. Sitten kun mä haluaisin silleen, että Granny tulee kellariin. spektaattorille. Kato, mä jäin jumiin. Tää mun tabletti ei halua toimia. Voi Mä näin kun sä kuolit. Mä olin just tässä privaattipaikalla. Anteeksi, Luka, mä kauin toin tohon, niin se tuli tänne. Krani oli tuolla noin. Krani, hei. Toi yksi juttu tippui, joten mä menen tähän yhteen paikkaan. Hei, täällä on shotgunin pano. Mä tiesin, että Granny tulee tänne, koska mä tiputin tuon yhden jutun. Se meni alas. Mitä sä, Luka, sä nyt kirjoitat se lujeri, idiootti? Oot siinä. Oh, I am the one. Saman vaikka pelata. Hei, Granny ihan jumittaa tossa. Nyt ei saa vaan tehdä ääntä. No onpa hyvä peli. Reni on jumissa yhdessä kohtaa. Koja paikalla. Mä oon Krani. For you dead. Näin. Legit! Luka laittoi tohon Grannyn tohon naamaan ton sen kamin, niin se esitti, että se on Granny. Se tulee ihan just pintille, ihan varttuna. Missä tuolla se tulee. Kato! Kuka on Granny? Takaisin ylä. Vessa ei oo muuten kamera. Ei ookaan. Hän on... Hyvä. 2 senttiä. Hei nyt... Nyt toi ei aukea, mutta mä pystyn leikkaamaan sen ton läpi. Hei onkin, lukitetaan Granny tonne. No sitä mä oon tekemässä. Se on tulossa alakertaan, sorry. Ei oikein kuule mitään. Loser stupid Granny. Mä en oo Granny. Vitsi, miksi tää tyhmä ei toimi? Miksi tää tyhmä ei toimi? Hei mä voin... Tää tyhmä ei toimi. Mä sain se. Hyvä! Reni on niin vihainen, kun se herää tosta. Koska täällä on kaikki taulut maassa ja näin. Onko kukaan löytänyt sitä hämmeriä vielä, sitä vasaraa? Ei oo. Mulla on hammer. Eikö siis... Mulla on shotguni. Mä olinkin vähän silleen, että mitä... Ei oo kukaan löytänyt, mulla on hämmer. Mitä logiikalla?
Niin, sitä... Mitä logiikalla? Mitä logiikkaa tässä sun puhumisessa on? En mä tiedä. Logiikka vain logiikkaa ja logiikkaa. Logiikakka. Juokse! Juokse! Mä juostan takaisin. Ei mennä toista reittiä. No joo, kun tää hitto tyyppi ei halua... Ei oo mun vika. Ei ollut munkaan vikaa, okei? Mä en ois ampunut. Se oli mun vika, anteeksi vaan. Hei, miksi mä en pääse tätä portaikkoon nyt ylös? Täällä on Rusty Padlock key. Mihin tää oli siis? Anna. Autotalli! Hitto, Granny, pois tieltä! Minä. Granny, pois tieltä, idiootti! Kukuset. Missä Granny? Yläkerrassa! Hyvä, mä tuun. Samuel tulee apuun. Sitä ei voi voittaa kukaan. Samuel tulee apuun. Mitä se vaan suoraan meni tonne päin, kun mä ammuin sen? Hei, ota yksi lauta tosta. Joo, oota. Tää Granny harrastaa jotain akrobatiaa täällä, mitä vitsiä. Vitsi, mä tipuin sieltä ylhäältä. Miksi tää intense-musiikki kuuluu vieläkin? Meillä on kohta muuten auto valmis. Onko Siellä oli. car key? Jos sä kuolet, niin mä oon. Täällä on master key. Mene. Vittu mummo. Mene. No niin, nousi sieltä. Syvemmälle. Mitä nyt toi toimii? En mä tiedä. Mut onneksi. Niin ei tarvi olla. Se oli aivan hirveetä. Kiitos. Kato kuka siinä. Mitä siellä oli? Täällä on wooden stick. Jengitähän vitsi, mitä tarvii? Mulla ei oo oikeesti mitään harmainta aavista. Uuden stick. Mikä toi se? Hei! Hei! Where are you? It's not we Miksi are toi me. lihanpala kierrii tuolla? Se on hyvä. Katsotaan, että se on samaa. Kuka meni liian lujaa, niin lihanpala lentää. Mitä? Se iso siitä. Granny on... Hei, tuolta se on. Ette näe sitä. Wow! Granny is now a dead. Remote control. Granny! Granny on hereillä. No eipä oo enää. Sama, Loser. Sama. Pihi. Chain cutter. Mä äkkiä teen tän vaan. Joo, ja sitten kuolet. Mitä tossa luki? Piece of shit 3. Mitä? Vitsiä. Mä olin kyllä huomannut. Mä vaihin. No mä menen käymään täällä ekaa kertaa ikinä, koska me ollaan vissiin tokaapsa päivässä. Jos sä halusit pois, niin sun pitäis mennä siitä. Vasemmalle, jos haluat pois, se menee autolle. Sori hämähäkki. Kävele ohi, please. Sit sä voit niikata sen takana. Siitä. Paitsi jos se on. Onkohan siellä se pihvi? On siellä se pihvi. No niin, nouse ylöspäin. Ota se pihviä lähe. Tää näyttää oudolta toi hämähäkki. Se oli ennen paljon söpömpi. Vähän näyttää. Missä se tuli? Tän karhu hohtaa täällä tässä valossa vähän. Hei Granny. Onko Granny hereillä? Ei, mä äsken just rikoin sen Onkohan se hereillä? Oho. Kurku. Eikö se oo kurkku? Onko mun pitää mennä. Ei! Ai se olikin vaan joku
pöytä. Ei kun se on Granny. Hei, mä löysin melonin. Hei, mä Löysin autonomaimen. I have big melons. Daniel, mun pitää mennä. Ei! Ai, se olikin vaan joku pöytä. Ei kun se on Granny. Granny. Kuolin jo! Siis mä kävelin ton Granny ohi. Hei, täällä on... Ohi liian. Ei. Okei, mä tiedän missä Granny on. portaita. Ohi liian. Ei. Okei, mä tiedän. Granny on tulossa portaita ylös. Vessassa ei muuten ollut sitten mitään. Ei niinku mieti. Hei, mä löysin Special Keyn. Special. Se oli jo sama. No vitsi. Vitsi. Oikeesti tryhardannut ihan huolella tässä. Rängi Key. Kureng! Mä menen. Granny juoksee perässä! Run, my Granny. soldier! Run! Se mä tiedän missä mä oon. Ei tekee. Mä sanon hastella pistä baby. Hasta la vista, baby. Let's go to the beach. Let's Let's go to the beach. I hate the beach, actually, so let's not. Mä olin Luka, jos mä olin sun kanssa samassa huoneessa, kun me synnyttiin. Okei. Tuo kuulosti tosi... Granny. Oh, Granny. Bye bye. Go to sleep. Would I be cool with Granny? Hei, täältä löytyi mutteri. Granny, for fuck's Ota siitä Granny hukuit saunaan. Mä menen nyt tänne. Nyt voi olla mun kuolema. Pieni pyöri. Granny siinä hyöri. Mä tuin ihan pakko. Sitten kuuluu ai, Granny lyö sua päähän. Granny juoksee perässä! Run, my Granny. soldier! Run! Ei se enää tiedä missä mä oon. Gurgu. Se hukkas sut. Miten se otti mut noin kaukaa? No en mä tiedä. No niin, let's go. Let's go to the beach. Let's go. Ei, miten sä työnnät mua? The beach, actually, so let's not. Hei Luka. Hei. Tai en tiedä, onko sä Mä olin Luka, jos mä olin sun kanssa samassa huoneessa, kun me synnyttiin. Kuka juoksi äsken seinäpäin? En tiedä, en ole minä. Kaikille tuli samaan aikaan. Meikä alkoi kuvaamaan just. Otatte näitä reittejä täältä. Joo. Sekö? Hei, nyt täältä näkee Se teleportasi seinän läpi toi Granny äsken. Joo, mutta siis kato, täällä on toi vesiväylä. Granny, onks sä ok? You okay? Jätti vielä karhoa. Ja kääntyi sen vielä väärinpäin, että kukaan ei. Mä en voi naurattaa. Miten me siis leikit? Mä teen jonkun... Day one! Tää! Onks tää? Mä tehdä haulikkoa, koska se palanen katos. Weapon key, mä löysin weapon key. Mä droppasin sen palasen siinä, kun mä olin siellä tyhjyydessä. Se yhtäkkiä vaan katosi. Vai minkä palasen? Haulikon. No miksi? Mm. Kerro 5 virkkeisesti lauseeseen. Miksi sinä teet näin? Kyllä sinne ehkä sillä... Sinä et mene sinne saunaan, vitsin tyhmä. Going to sauna, you stupid grandmother. Oh my god, remote control. Mitä? Miltä tuntuu? Ei sillä, että mä koitin tapattaa sut äsken, mutta... Nyt se on pinkit silmät. Pinkki silmänen Pinki. Niin so kawaii. Samalla katsotaan näytöksää multa, kun mulla on tässä... Hitto kuole, Granny! Se ei tälle. Se nyrkyttää tota oikein. Mikä tota on hätänä? Mikä sulla on hätänä? Yo, I'm really sorry, okay? What is wrong with you?
Why are you blue? No! Oikeesti ongelmia. Ihan sairaan pahoja semmosia. Ne se nylkyttää vaan tuota ovea. Pesäpallot. Are you humping the door? You. Tästä. Tara ja I look like I'm dead. Mitä vitsiä? Oh. Where is Granny? Ugh. Mitä Lalaka! You've disappeared from the game to the client timeout. Se on... Aha. Se Granny on. No näköjään tässä. Hei. Hei, mä Miten mä kuolin? Jätti vielä karhoa, niin sanotaan. Ja kääntö sen vielä väärinpäin, että kukaan ei astu siihen. Day one! Mitä vitsiä oikeesti? Tän nimi on Piece of Kakka. Piece of shit, niin, literally. It's like, what the hell? Missä se on? Mä juoksen tänne sit. Vitsi mä säikähin sua. Nyt se on tossa oviaukolla. Se lähti mun perään. Run for your life. Se yhtäkkiä vaan katos. Ai minkä pala se? Haulikan. No miksi? Miksi sä teet noin? Kerro 5 virkkeisesti, lauseisesti. Miksi sinä teet näin? Miksi sinä et mene sinne saunaan, vitsin tyhmä? Going to sauna, you stupid crap. Tää mummo ei ole ainakaan suomalainen. Oh my god, remote control. Miltä tuntuu, hä? Mitkä mietteet? Mäkään tykkää saunassa. Jätti mut seinän läpi. Se otti mut... Nyt se nylkyttää tota ovea. No mitä vitsiä oikeesti? Mitä teillä tapahtuu? Nyt on kyllä joku paha ongelma tuolla Granilla. Mä tarvii apua. Sillä on hätänä. Are you humping the door, you poor old grand lady? Use my little boy. Okei, vissiin sä turpaa. I was my plan fail. Ei mene yhtään niinku piti. Back. Granny 1 ei tykkää meissä. Granny 2 toimii paljon paremmin.